Nämä on hyvin merkitykselliset tavoitteet kokonaisuudessaan. Nämä kestävän kehityksen tavoitteet tarkoittaa sitä, että ensimmäistä kertaa on yhdistetty köyhyyden poistaminen sekä ympäristön kannalta kestävän kehityksen tavoitteet yhteen. Ja tämä tarkoittaa todella kunnianhimoisia tavoitteita, joilla on tarkoitus monia suuria ongelmia vähentää tai poistaa maailmasta, mutta tämä tarkoittaa sitä, että tämä ei ole vaan mikään julistus, vaan jokaisen maan, myös Suomen, on sitouduttava näihin tavoitteisiin, toimeenpantava niin täällä kansallisesti. Ja meidän täytyy omalta osaltamme paitsi ratkoa koko maailman kannalta näitä ongelmia, myös tarkastella Suomea, mitä meidän pitää jatkossa tehdä paremmin. Ja tähän tarvitaan ihan kaikkia. Tämä ei ole mikään poliitikkojen tehtävä, tähän tarvitaan kansalaisjärjestöjä, yrityksiä ja ihan jokaista suomalaista. No, tämä on hyvä kysymys. Jokainen voisi omalta osaltaan miettiä, että mitä minä voin tehdä. Ja mä ehkä voin kertoa sen, että mä suhtaudun näihin hyvin kunnianhimoisesti myöskin. Mä oon ollut yrittäjä ennen kuin tulin politiikkaan ja silloin olin mukana rakentamassa Keskossa tämmöistä ympäristö- ja yhteiskuntavastuun ohjelmaa. Silloin päädyttiin siihen, että meidän kaupassa jätteiden määrä väheni huomattavasti, eli siis kaatopaikalle ei enää juurikaan jätettä lähtenyt, vaan me kierrätettiin kaikki. Tätä tietenkin täytyy tehdä jokaisen kotona ja sitä kierrätystyötä tein itsekin arjessa, mutta sen lisäksi lähi- ja luomuruoka, ne on ympäristöystävällisiä, on kaikin puolin järkevää käyttää lähellä tuotettua ruokaa tai puhtaasti tuotettua ruokaa. Sitä paitsi maistuu hyvältä. Ja tuo kolmas asia, mikä on lähellä mun sydäntä, sille oikeastaan mä oon tehnyt sitä työtä aina ja nyt saan tehdä sitä ministerinä, on naisten ja tyttöjen oikeuksien puolustaminen. Ja sitä teen aina kun vaan voin. Kaikissa puheenvuoroissa, missä pystyn asian nostamaan esille, niin sen tuun tekemään jatkossakin. Tämä on semmoinen mielenkiintoinen haaste, että jokainen suomalainen varmaan löytää näistä 17 tavoitteesta jonkun tai muutaman, jotka tuntuu läheiseltä. Ja niiden puolesta kannattaa ryhtyä tekemään töitä omalla tavallaan. Ja tässä työssä niin hyvin pienetkin teot ratkaisee, eli ei pidä vähätellä mitään. Pienikin asia voi viedä näitä tärkeitä tavoitteita eteenpäin.